ennakkostudio ja tällä kertaa aiheena tuleva kotipeli SJK IFK Mariehamn, joka siis pelataan lauantaina täällä Omaspe-stadionilla ja ottelu alkaa kello 17. Tällä kertaa asiantuntijana Mika Ojala ja valitettavasti pöydän altakaan ei tule apuja, että vakiokasvoista Tero Mäntylä puuttuu, mutta otetaan me kahdestaan. Kyllä, Terolle parannemisia. Joo. Hei, tulevaan otteluun. Tosiaan IFK Mariehamn vastassa ja ollaan samoissa pisteissä. Minkälaiset lähtökohdat peli? No joo, niin kuin sanoit, niin iso matsi, että kummallakin 7 pistettä, Mariehamnilla 1 peli vähemmän pelattuna vielä. Siinä mielessä niin kirvelevä, harmittava tasuri Valkeakoskelta, mutta onneksi sitä ennen saatiin tappioputki poikki ja saatiin Pohjanmaan derbystä 3 pistettä. Kahteen viisen peli kuitenkin 4 pistettä, mutta kyllä pelillisesti siinä on vielä tehtävää ja tiettyjä niinku haasteita löytyy, mutta iso matsi ja nyt olisi niinku tärkeää ottaa myös himassa 3 pistettä. No siinä mielessä tosiaan erikoinen tilanne, että 4 pistettä 2 pelistä, mutta ei varmasti tyydytä. Viimeisellä sekunnilla Valkeakoskella erittäin harmittava tasoitus. 9 pisteellä homma näyttäisi taas vähän paremmalta. Toisaalta kun mietitään, niin monesta muusta 2 ottelusta 4 pistettä olisi otettu ehkä jopa Kiljuen vastaan. Kyllä. Mutta tämä on se alkukauden vaikeus ja suola, että on tiettyjä vastustajia, keiltä odotetaan, että SJK ne voittaa ja hoitaa. Mm-hmm. Sitten tietyistä peleistä kovia joukkueita vastaan niin sanotusti, niin vieras tasurikin on jo vähän niin kuin voitto. Kyllä. Mutta mitä sä luulet, minkälainen vaikutus niin kun vaikean alkukauden jälkeen? Kuitenkin, niin kuin sanoit, Vepsusta hyvä voitto, sitten Valkeakoskella ihan hyvä suoritus, mutta vain 1 pisteen kanssa kotiin. Minkälainen tunnelma on pelaajien mielissä tällä hetkellä? No kyllä se varmasti edelleen kyllä sitä testataan isosti tällä hetkellä sitä pääkoppaa. Varsinkin, että niin kuin sanoit, niin se, että se oli todella iso voitto se, että saatiin Pohjanmaan derbystä 3 pistettä. Ja nyt, niin kuin sanoit, viime sekunnilla, oikeastaan pelin viimeinen suoritus päättyi maaliin ja sillä vaan piste mukaan. Että onhan se niin kuin, kyllä se koettelee taas uudelleen sitä, että sulla on se positiivinen tulos ja saat 3 pisteessä kiinni ja sitten tulee tollanen loppu siihen, niin se ei varmasti auta, että on se 5 pelin tappioputki siellä niin kuin painaa mielessä, että taasko niin kuin, että koska tämä niin sanotusti kääntyy. Ja se ei käänny millään niin kuin taikatempuilla, että olisi pitänyt puolustaa se tilanne paremmin, ottaa pisteet imaan, mutta se on futista, välillä käy tällaista ja nyt on niin kuin tosi tärkeää, että yritetään saada lauantain se 3 pistettä ja sitten pystyy siitä jatkamaan. Mutta niin kuin sanoin, niin siinä on edelleen pelissä semmoisia asioita, mitkä pitää kyllä saada korjattua. Et kummassakin itse asiassa pelissä, Vepsu vastaan ja Haka vastaan, niin siinä johtoasemassa niin SJK valuu liian syvälle omalla puoliskolle ja antaa periaatteessa vastustajalle se matsin. Niin mä toivoisin, että lauantaina olisi semmoinen niin kuin samanteen niin kuin isännän otteen kiinni koko 90 minuuttia siinä pelissä ja viedä se niin kuin maaliin asti ja ottaa pisteet. No SJK on aloittanut oikeastaan joka peli varmaan eri avauskokoonpanolla. Nyt on tehty myös pieniä taktisia viilauksia. Mitä SJK on muuttanut heidän pelitavassa? Joo, eli se tuttu 3-4-3 on niin sanotusti muuttunut nyt 3-5-2. Siinä on tullut selkeästi niin kuin 2 hyökkääjää lisää. Se niin kuin samat periaatteet siellä on edelleen käytössä, että se 3 topparia, wingbackit ja sitten niin kuin 3 keskikenttää, mutta nyt yksi on selkeästi kymppipaikka ja sitten on 2 hyökkääjää. Eli se mahdollistaa ehkä semmoisen enemmän suoraviivaisemman pelityylin, mikä on ehkä sopinut tietyllä tapaa niin kuin näissä viimeisissä peleissä siinä mielessä, että kun SJK on pelannut aika syvällä ja muuta, niin siellä on sentään 2 kundia menee linjan taakse. Jake Jervis on mun mielestä ollut aika vaarallinen, kun hän on päässyt takaisin. Ainoa vaan on siinä, että se, että toivottavasti hän ei niin kuin kuluteta nyt loppuun, koska hän on joutunut tulemaan myös vaihtoon, mutta hän tuo semmoisen erilaisen suoraviivaisemman pelaajan sinne ylös, ja sitä on varmasti yritetty myös hyödyntää siinä 352. Kyllä, ja näytteitä saatiin siitä, että Lahtea vastaan kotipelissä saman tien tehoja tuli, ja kyllä, miestäkin hienon maalin, että varmasti kaivattu palu, niin kuin
palaa ja kokoonpanoon ja rosteriin. Et siellä on myös Valencia tullut, joo, Markkula tullut. Minkälaisia elementtejä he on tuonut SJK:n peliin? No tietysti varsinkin sitä kokemusta. Ja tämmöisessä tilanteessa kun ollaan, niin sitä kokemusta todellakin tarvitaan. Et silloin kun asiat ei mene niin kuin kaikki toivoo ja haluaa, niin silloin tarvitaan sitä esimerkkiä niitä kokeneilta pelaajilta, semmoista niin kuin otetta siihen peliin ja tuo semmoista tiettyä niin kuin laatua ja tasoa siihen, mitä tarvitaan ja semmoista kylmäpäisyyttä. Ja mä uskon, että noi kolme herraa tuo sitä ja varsinkin niin kuin Christian Valencian paluu myös siinä alakertaan on todella iso ja tärkeä asia SJK:n kannalta. Että hän on iso palanen siinä kolmen topparin linjassa ja niin kuin sanottu, niin myös Niko Markkulan se oikea jalka, se miten hän pystyy niin kuin ruokkiin sit Jake Jervisin ja muita hyökkäjiä, niin on varmasti niin kuin iso apu SJK:lle. Ja selkeä target-pelaaja myös Jose Pablo Monreal, joka varmaan nauttii siitä, että laadukkaita keskityksiä tulee. No aivan varmasti. Hän on niin kuin, häntäkin pitäisi saada paremmin käyttöön vielä. Sitä myös tarkoitan, että toivois, ymmärrettävästi se peli on haastavaa ja tietyllä tapaa siitä näkyy semmoinen, että kun päästään johtoon, niin ollaan vähän pelko persiissä, niin kuin pelataan. Mm. Valutaan alas, se on ymmärrettävä, ei ole tullut tuloksi, halutaan sitä pirusti sitä niin kuin kolmea pistettä ja yritetään vaan suojella sitä omaa maaliin, mut kun sen pystyttäisiin kääntää siihen, että kun meillä olisi pallo ja vielä rummutettaisiin hyökkäyksiä ja vielä voitaisiin ehkä niitota se 2-0 se peli, niin silloin ei tarvitsisi jännittää sinne loppumetreille viimeisen sekunnella asti. Mutta toivottavasti noiden herrojen myötä ja siellä on ollut muitakin nuoria kundeja, Håkans Vainionpää pelannut mielettömän hyvin pari viimeistä peliä, oikeastaan Daniel Håkans on ollut SJK:n paras pelaaja viime, niin kun, tai itse asiassa koko kaudella ja kahdessa viimeisessä pelissä. Hänen yksilösuoritusten avulla myöskin niitä pinnoja on irronnut nyt. No otetaan Håkansista kiinni. Håkansin läpimurtoa Veikkausliigaan on niin kuin puhuttu ja odotettu. Joo. Mun näkemyksen mukaan se on nyt tapahtunut. Minkälainen timantti pelaajana on Daniel Håkans? Niinhän sitä sanotaan, että timantit syntyy paineessa, niin nyt se on todistettu. No se on totta, että kun miettii, että mies on parikymppinen vasta, niin se, että miten hän on omilla suorituksella, niin kuin mainitsin, niin nyt ratkaissut niitä pisteitä ja ratkaisi muun muassa se Pohjanmaan derbyn mahtavalla niin kuin kuljetuksellaan, niin kyseessä on kyllä niin kuin todella iso talentti edelleen mun mielestä. Se, että mä näkisin, että hänen just se paras pelipaikka on edelleen siellä hyökkäyksessä. Onko se sitten kymppipaikka, toinen kärki nyt kun pelataan 3-5-2, jompi kumpi. Mutta hänen pitää saada sitä palloa jalkaa ja päästä kuljettaa vastustajan linjaa ja vastustajia kohti. Siinä hän on yksi liigan parhaista. Ja täällä mä olin itse asiassa vielä paikan päällä katsoa sitä SJK:n Lahti-peliä. Niin joka kerta kun Håkans sai pallon, niin hän pystyy menemään 1-1 ohi. Niin se on semmoinen taito, mitä jokainen toivoo, että olisi. Mä olisin toivonut, että itse olisi ollut parempi siinä joskus siinä taidossa. Mutta niin kuin tollaisella taidolla, niin kaikki joukkueet haluaa sellaisia pelaajia sun joukkueeseen, ketkä pystyy menemään ohi ja luomaan sillä tavalla sitä etujoukkueelle. Ja hänellä se on niin kuin uskomattomalla tasolla. No sä oot pelannut Euroopassa kovemmissakin sarjoissa, niin miten poikkeuksellinen kyky on tää Daniel Håkansin tempokuljetus ja pallon kanssa kuljetusnopeus? Mitä siis, sä vertaisit? On ehdottomasti, niin kuin aletaan puhua, varsinkin se, niin kuin se lähtönopeus, ensimmäiset askeleet ilman ja pallon kanssa, niin mun mielestä puhutaan, niin kuin, ollaan tosi lähellä sitä tasoa ja, niin kuin, ja ollaan ihan kärkipäässä. Et se on niin kuin selkeä semmoinen hänen niin kuin ylivoimaisesti paras vahvuutensa. Et siihen, kun vielä saadaan lisää niitä tehoja, mitä nyt on tullut, mutta vielä sitä, niin kuin, vielä vaarallisuutta, vielä niitä syöttöjä ja muita, niin jos hän noin jatkaa, niin ei hän hirveän pitkään pelaa seinään ole. No sä oot SJK:n talenttivalmentaja. Mitä sä siinä roolissa lähtisit valmentamaan vaikka Daniel Håkansia? No kyllä mä uskoisin, että edelleen sitä niin kuin vahvuuksia pitäisi vielä terävöittää ja kehittää vielä entisestään. Että joka kerta kun hän saa sen pallon niissä taskuissa ja pystyy kääntyä, niin antaa niin sanotusti palaa. Että kaasupohjaa koko ajan vastustajaa kohti, koska sillä hän sitoo niitä pelaajia ja sitten ehkä niitä tiettyjä murtautumismalleja, niitä ajatuksia, että mihin sen keskityksen voi pistää ja niin kuin treenata sitä kautta sitä varmuutta ja niin kuin näkökulmaa lisää siihen niin kuin viimeiseen suoritukseen. Mutta
niin kuin taitoa ja niin kuin talenttia ei saa hävittää, vaan päinvastoin sitä pitää vielä entisestään kehittää. No sitten meillä on toinenkin nuori onnistuja U21-ringistä myös, Matias Vainionpää. Kaksi ottelua, joissa yksi valitettavasti viime sekunnilla omiin, mutta mitä Vainionpää on tuonut SJK:n puolustukseen? No semmoista tiettyä niin kuin ryhtiä, että et mun mielestä Masa on ollut niin kuin todellakin mies paikallaan. Et tietty rauhallisuutta, hän on hyvä pallon kanssa, erinomainen, ja hän on koonsa puolesta semmoinen, kun pystyy tuomaan myös kaksinkamppailun voimaa sinne. Niin noin kaksi asiaa on näkynyt kahdessa viimeisessä pelissä, kun Matias on pelannut. Ja mun mielestä on niin kuin mahtavaa nähdä, että nämä nuoret kunnit, siihen voi lisätä vielä Noa-Laineen, ketä on päässyt nyt pelaamaan, niin jätkät pystyy tuomaan siihen peliin jotain sellaista, mitä siihen on niin kuin tarvittukin. Niin Matiaksen kohdalla niin mä uskon, että jos hän pystyy noin jatkaa, niin semmoinen tietty rauhallisuus ja olemus jo siellä niin kuin kolmen topparin linjassa, niin tuo sellaista niin kuin varmuutta ja muille pelaajille varmaan myöskin semmoista niin kuin varmuutta, että hei, että meillä on noin jätkät tuolla. Nyt kun Valencia tulee vielä takaisin, niin meillä on aika hyvä se kolmen topparin linja nyt tällä hetkellä kyllä. No palataan vielä tuohon SJK uuteen pelimuotoon. Pelisysteemi ei sinänsä varmaan ole muuttunut hirveästi, mutta helppo kysyä sulta. Sulla on tuoreessa muistissa pelaajaura, sä oot tuore valmentaja. Kaksosainen kysymys liittyen kumpaankin. Talvikausi mentiin aika pitkälti sillä alkuperäisellä. Onko siellä ollut valmennuksessa backupi tähän? Sitten toinen kysymys pelaajistoon liittyen. Kuinka helposti pelaajat adaptoi tällaisen? Vai onko se kaikille tuttua? Nyt kaksi kärkeä. Onko se niin kuin, minkä kokoinen muutos se on koko joukkueelle? No se ei ole niin kuin molempiin kysymyksiin se, että on ollut ehdottomasti backup. Että aina yleensä coachilla ja niin kuin jengeillä on muutama vaihtoehto, mitä treenataan. Ja myös SJK:lla on ollut se. Ja niin kuin mä sanoin, niin se 3-4-3, se 3-5-2, miten sitä haluaa katsoa nyt, niin ei ole iso muutos, vaan siinä oikeastaan ne kolme ylintä kaveria on nyt vaan niin, että siinä on selkeästi enemmän kymppipaikka ja kaksi niin kuin selkeät kärkeä. Niin se on ehkä nyt se, että nyt tuolla pystytään hyödyntämään tietyn tyyppisiä pelaajia taas. Että kun pelattiin alkukaudesta ja talvella pitkään sitä 3-4-3, niin siihen tarvitaan tiettyä pallollista osaamista, sellaisia pelaajia, jotka osaa pelaa väleissä, ottaa palloa haltuun, kääntyy, kun lähtee kuljettaa ja muuta. Niin kuin mä sanoin, 3-5-2 tuo sen, että siinä on edelleen se yksi pelaaja, joka operoi siellä linjojen välissä, mutta sitten sulla on selkeästi kaksi, jotka tuo myös sinne boksiin sitä vaarallisuutta. Ja niin kuin kaksi selkeää niin kuin targettia ja linjan taakse juoksijaa. Aina joukkueilla on varasuunnitelmat ja kyllä nuo jätkät sen tietää ja ne on myöskin sillä pelannut. Mutta se, että totta kai siinä on aina ne omat pienet spesifit detailit, mitä pitää alkaa muistelemaan, että tässä me tehtiinkin tämä tai tämä prässi meneekin näin, mitä se on eri tavalla sitten ehkä ollut siinä 3-4-3, mutta kaikki on varmasti niin kuin tietoisia ja valmiit myöskin toteuttaa tätä taktiikkaa. No, vastustaja. MIFK, IFK Marjanhamn. Kyllä. Minkälainen joukkue ja ketä pelaajia nostasit vastustajasta esiin? Joo, eli se on Daniel Normenin Marjanhaminan oman pojan niin kuin toinen ja nyt kokonainen kausi päävalmentajana. Että hän hyppäsi viime vuonna ruoriin ja nyt he on jatkanut siitä. Ja niin kuin sanoin, 7 peliä, 7 pistettä ja hän on tehnyt 7 pelissä vaan 5 maalia. Että se on selkeä semmoinen, mitä hän on myös sanonut, että mihin pitää kiinnittää huomiota. Sieltä löytyy kyllä tulivoimaa. Että siellä on muun muassa Allsvenskanista tuttu John Ovoeri tullut kärkeen. Siellä on Vahid Hampoo, Robin Sid, joka oli täälläkin niin löytyy hyökkäyksestä. Ja sitten vielä Tepsistä niin Joakim Latonen, joka pelasi hyvän kauden ykkösessä viime kaudella. Heillä on myöskin löytyy semmoista niinku kokemusta ja niinku vaarallisuutta sieltä hyökkäystä päästä, vaikkakin he ei ole saanut niitä maaleja aikaiseksi. Mutta nähdään 4-3-3 operoiva niinku Marjanhamina varmasti myös lauantaina. Kyllä saadaan olla tarkkana niinku hyökkäyspään pelaajien kanssa. Et siellä on luovuutta ja taitoa ja nopeutta löytyy, mutta kun katsoo myöskin se, miten heidän kausi on mennyt, niin viime matsista 1-0 Ilvekseltä turpaan, niin ei varmasti itseluottamus ole korkein, kun he löytyy sarjataulukosta myös tuolta sieltä. Eli tasainen kamppailu oletettavasti. Aivan varmasti tasainen kamppailu ja varmasti pelataan taas kyllä viimeisen sekuntiin asti niin kuin kolmesta pisteestä. Joo, 3 pistettä jää tänne ja
ja ihmiset saapuu paikalle ja ottelun jälkeen ihmiset jäävät tietysti tänne. Meillä ottelun jälkeen superlauantai, siellä Partamatti, sitten sen jälkeen Movetron ja Basic Element. Eli ottelun jälkeenkin on viihdettä tarjolla. Mutta tää homma saatiin pakettiin, yes. Ja sä tiedät mitä se tarkoittaa. Se on suutman tietysti. Kouvola lakritsia. Mahtavaa. Tällä kertaa tästä. Ensi kerralla sitten SJK-boksista taas. Kiitos. Ei muuta kuin lakut naamaa ja lauantaina matsi.